Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään laukkanumarolle yksi Get Involved. Kaksi Full Picture saa hyvän startin, ottaa keula paikan. Kuusi Oil Shake tulee ulkopuolelle johtavana kantaan. Kolme Make Me Rich. Alussa haparoi 13 Don Williams ja menettää metrejä. Ja sitten laukkaa 11 Super Shishel. Ja se on nyt puolestaan joukon viimeisenä. Kaksi Full Picture ravaa kärkipaikallaan. Sen ulkopuolella on kuusi Oil Shake. Vaatii vauhtia. Kolme Make Me Rich on johtavana takana. Sisärataa pitkin tulee kolmantena numero 7 Lucille Bourbon. Ja avauspuolikas mennään aikaan 16.0. Toista rataa pitkin toisena tulee 4 Jonathan Bocco. Sisärataa neljäntenä 1 Get Involved, joka haparoi alussa. Kolmas ulkona on puolestaan numero 5 Otellos Magi. Neljäntenä toista rataa 12 Sahara Sandstorm. Sisärataa viidentenä 8 Issagua Sund, sitten 15 Elliot Webb ja 14 Hazelhen Hermes. Ja suosikit ovat kaukana kulisseissa. Don Williams ja laukannut Super Shishel kaukana kärjestä. Matkaa toki on. Hevosurheilulehti lähdössä St. Michel Steijerissä. 1000 metriä mennään aikaan 17.0. Kaksi kierrosta on vielä matkaa maaliin. Kärkipaikalla menee kaksi Full Picture. Pääpoppooseen pääsee nyt mukaan numero 13 Don Williams. Super Shishel sen sijaan on jäänyt kärjestä satakunta metriä ja Iikka Nurmonen himmailee taustalla. Ei ole mukana enää kamppailussa. Etukaarteessa ollaan. Kärkipaikalla polkee numero 2 Full Picture. Pekka Korpisen takana on 3 Make Me Rich. Toista rataa vetää 6 Oil Shake. Perässään 4 Jonathan Bocco. Sisärataa pitkin kolmantena 7 Lucille Bourbon. Neljäs sisällä 1 Get Involved. Sisärataa viidentenä 8 Issagua Sund. Ja sitten iskee Moilanen numero 13 Don Williams. Lähtee kolmannelle. Sen etupuolelle lähtee numero 12 Sahara Sandstorm. Takakaarteessa ollaan. Runsaat 1300 metriä on matkaa maaliin St. Michel Steijerissä hevosurheilulehden lähdössä ja 12 Sahara Sandstorm etenee nyt toisen radan vetojuhdaksi ja Don Williams tahkoaa kolmatta rataa keskijoukoissa. Kärkipaikalla menee numero 2 Full Picture. Sahara Sandstorm jatkaa nyt johtavan ulkopuolella ja toinen tonni. 16.5. Don Williams kipuaa nyt kolmanneksi, sisäpuolellaan 6 Oil Shake, se jatkaa neljäntenä, ulkoratoja pitkin tulevat 15 Elliot Webb ja 14 Hazelhen Hermes, mutta kärkipaikalla on vetänyt reipasta tahtia numero 2 Full Picture. Full Picture johtaa 12 Sahara Sandstorm on johtavana takana, mitta rakoa 13 Don Williams on kolmantena, sitten tulee rakoa muihin. 6 Oil Shake neljäntenä, taustalla 14 Hazelhen Hermes nousemassa viidenneksi. Sitten 5 Otellos Magi, mutta 3 hevosta on irti muista. 5.500 mennään aikaan 14.0. Pekka Korpi ja Full Picture lähtee päätöspuolikkaalle keulapaikalla. Full Picture johtaa Sahara Sandstorm mitan päässä kakkosena. Moilanen ja Don Williams tulee sen ulkopuolelle ja pyrkii kamppailuun mukaan. 3 hevosta aivan omilla teillään. Full Picture, Sahara Sandstorm ja toiseksi kipuava Don Williams. Yllättäjä Full Picture vai suosikkien lukoituva Don Williams. Se on nyt pelin henki. Sahara Sandstorm tyytyy tällä hetkellä seuraamaan kolmantena ja muuttavat ties missä. 150 metriä maaliin. Full Picture on johtanut lähdön jokaista metriä. Johtaako maaliin saakka? Don Williams ei saa otetta. Tämä pysyy Pekka Korven hallinnassa. Voittaja on Full Picture. Päätöspuolikas 17.0.